Ja on siellä. Olli Ammann. Ja Koch on siis toisena, Ammann on kolmantena, kun nyt Robert Kraniec. 198,5. Mitta oli vähemmän kuin Ollilla ensimmäisellä kierroksella, mutta tyyliä sitäkin enemmän. Tää tulee kärkeen. Kraniec, lentomäkien spesialisti, saattaa olla täysin unholan mailla, kun hypätään suurmäistä, normaalimäistä, mutta sitten kun lentomäkeen päästään, Kraniec iskee. Upea kilpailuviikonloppu Robert Kraniecille. Myöskin tänään 2 erittäin hienoa hyppyä ja mies on ehdottomasti nyt tässä vaiheessa kärkipaikkansa ansainnut. Ja onpa nyt hauska nähdä, miten tähän pystyy sitten vastaamaan Gregor Schlierenzauer. Näinköhän tässä Kraniec, kun vauhtiin pääsi, niin on sitten rakentamassa tupla viikonloppua itselleen. Tuuletus kertoo kyllä paljon. Siinä on tunnetta pelissä. Robert Kraniec 204,5 metriä kärki.